Näin meillä on ottelun jälkeen haastattelussa Kiekkolaserin ja Kärppien ottelun jälkeen, joka Kiekkolaser voitti siis 6-3. Yksi ottelun aamuista haastattelussa Nikolas Leskisen oja. Mitkä fiilikset ottelusta? No ihan hyvin pelattiin, mutta olisi voinut mennä vähän paremmin. No aika vaatimaton vastaus, hän pelasta siis todella hyvin ja sulle itse henkilökohtaisesti 2+2 tehot. Oli kyllä näyttävä peli teiltä. No joo, oli jo. Oltaisi voinut pelata vähän paremmin ja syötellä ja sivuissa. Okei, ja kyllä täytyy hattua nostaa sille Kärppien maalivahti Niklas Huovilalle, vai mitä? Kyllä. Pelasi todella maallikkaan peli. No Nikolas, sä oot tullut tähän tälle kaudelle, jos oikein on käsittänyt, tälle kaudelle joo. Tähän Kiekkolaserin joukkueeseen. Joo, tänä vuonna tuli. No minkälainen sulla on historia? Missä sä oot aikaisemmin pelannut? Panterissa, Rovaniemellä ja Ässissä Porissa. Ahaa, sä oot käynyt Ässissä Porissakin pelaa? Joo. Kyllä, kyllä. No miten oot sopeutunut tuohon Kiekkolaserin joukkueeseen? No hyvin sopeutunut, että olen löytänyt kavereita ja heti alkanut kemiat toimimaan. Mahtavaa homma, sä oot päässyt tosi hyvin joukkueeseen sisään. Joo, on päässyt. Kyllä. No kuka sulla on idoli? Numerosta ajatellen ainakin voisi veikata yhtä venäläistä, mutta kuka sulla on idoli? Sulla on numero 71, niin kuka sulla? Laine ja Ovetskin. Laine ja Ovetskin? Joo. Okei, mä olisin veikannut Kovaltsukia, kun sulla on tuo 71 numero. No sitten otetaan vielä, tuleeko seurattua paljon Laine ja Ovetskinin otteita? No tuleehan niitä ja sitten katsotaan aina YouTubesta niitä videoita, missä ne laukoo. Ja... Kyllä, kyllä. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Mä en tämän pitempään sua piättele, pääset tuonne Pukukoppiin joukkueen kanssa juhlimaan voittoa. Joo, kiitos. Selvä. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Joo.